Tarkoituksena olisi nostaa se tuonne ylös. Saa nähdä kuinka miehen käy. Ottakaa huomioon, että ei ne tuu nää käyrät helpolla saatana. Kyseinen rulla on yhtä painava tai lähes painavampi kuin itse kantaja. Mutta näin se homma toimii täällä rakennusalalla. Sehän tuli aivan kevyesti. Olisit ottanut nyt saman tien toisen rullan sinne kerralla.